92. 92. Zavisne rečenice sada 2. Sivulauseita että sanalla 2. Ljuti me što hrčeš. Minua ärsyttää, että sinä kuorsaat. Ljuti me što piješ tako puno piva. Minua ärsyttää, että juot niin paljon olutta. Ljuti me što dolaziš tako kasno. Minua ärsyttää, että tulet niin myöhään. Vjerujem da on treba liječnika. Luulen, että hän tarvitsee lääkärin. Vjerujem da je on bolestan. Luulen, että hän on sairas. Vjerujem da on sada spava. Luulen, että hän nukkuu nyt. Nadamo se da će on oženiti našu kćerku. Toivomme, että hän nai tyttäremme. Nadamo se da on ima puno novaca. Toivomme, että hänellä on paljon rahaa. Nadamo se da je on miljunaš. Toivomme, että hän on miljonääri. Čuo sam da je tvoja žena imala nesreću. Kuulin, että vaimosi joutui onnettomuuteen. Čuo sam da ona leži u bolnici. Kuulin, että hän makaa sairaalassa. Čuo sam da je tvoj auto totalno pokvaren. Kuulin, että autosi on kokonaan rikki. Raduje me, da ste došli. Minua ilahduttaa, että tulitte. Raduje me, da ste zainteresirani. Minua ilahduttaa, että teillä on kiinnostusta. Raduje me, da želite kupiti kuću. Minua ilahduttaa, että haluatte ostaa talon. Bojim se, da je zadnji autobus već otišao. Minä pelkään, että viimeinen bussi meni jo. Bojim se, da moramo uzeti taksi. Minä pelkään, että joudumme ottamaan taksin. Bojim se, da nemam novaca kod sebe. Minä pelkään, ettei minulla ole rahaa.